vaivoilla. Oi. No niin, eli tämmöisissä hommissa tämä puntti nyt on sitten käytössä. Nyt ollaan tultu tänne Näsisaareen Tampereella ja ollaan aivan niinku työmaan ääressä, jotenka vaikka tässä on viikonloppu, niin täällä kone jauhaa menemään, että kenttä on suuri ja pudotuksia on tehtävä. No niin, nyt siinä lähtee, puntti nousee ja on tää niinku raakaa hommaa tässä niinku paikan päällä katsottuna pitkästä aikaa. Kauhea arinallin lyö ja voima on ihan älytön. Taivas. Oi. No nyt. No niin. Sitten lähtee paino taivasta kohti ja käydään vähän tuolla juttelemassa ja hörpitään kahvit.